En Bank Ville Innerhofen. Ja nyt Andreas Ruumar kaula hänellä Raikin nähden 1.31 kärjessä. Alku sujui tosiaan Levin ja maailmankapin suurpojottelussa hyvin. Hän oli siinä vaiheessa johdossa alku loivan jälkeen. Miten sujuu nyt alku Suomen Andreas Ruumarilla, joka seitsemäntenä syöksylaskun jälkeen lähtee jahtaamaan tässä varmasti uran parasta sijoitusta. Vähän pomputtaa takapainoa. Ensimmäinen väliaika kertoo Ruumarin kohdalla, että edelleen kärjessä 20 vielä vihreällä. Aika varman päälle ottaa yläosan. Ihan alku lähti tosi hyvällä rytmillä, mutta sitten pääsi hyppyimään tuossa lumen pinnasta, katosi kontakti siitä ja nyt täytyy antaa lopussa hanaa, koska sijoituksia valuu sitten sitä myötä. Benjamin Raihin kyyti ei tarvitse pystyä vastaamaan. Ei pysty, 80 jääneenä on tässä vaiheessa kuitenkin väliossa kolmantena. Taistelee Myyriä vastaan, Pangratsi ja Raih ovat Ruumarin edellä, mutta Ruumar painaa, nyrkkeilee, tanssii halki keppi viidakon. Maali hänen silmissään äämöttää jo, mutta vielä jaksettavan vielä nämä kaksi käännöstä. Ruumar maalissa on viidentenä, 1.37 ero kärkeen, joten siinä Ruumarin pujottelu ja mies on iloinen.